4, pitkä oikea M yli 2, 7, nyppy keskeltä 4, oikee täys yli 7, nyppy oikee loima 7, nyppy 4, vasen loima yli jää, jatkuu pitkä vasen eri 121. Pitkä oikee nopee, kirraa, 181. Aika kaunista. Kaunista, mutta ei nopeen. Oikee täys yli 100. Vasenko 5. Oikee helppo yli 200. Pitkä vasen nopee sumppu 3. Vasen nopee sisästä 7. Lyhyt oikee K. 140. Lyhyt vasen eri pidä ja nyppy oikee loima 5. Oikee K yli 5. Nyppy vasen laita 4. Oikee K yli terävän 5. Nyppy vasen laita ja oikee helppo 9. Huomio. Lyhyt vasen loima ja nyppy sido hyppää 8. Oikee loima ylös. 2 vasen hidas, 3. Nyppy 5. Vasen eri yli. Jatkuu vasen eri yli. Terävän 8, nyppy 3. Lyhyt oikee K, pidä. Ja vasen loima 5-1. Lyhyt oikee K sumppuun. Ja nyppy vasen laita 3. Lyhyt oikee eri ja vasen M yli 7. Oikea M yli sido, 4 vasen M yli, jatkuu vasen eri 4. Katsosanne pitkä oikea loima 3, nyppy vähän oikealle 5, oikee nopee 5, vasen laita 3, lyhyt oikee K sumppuun, älä 4. Nyppy oikea laita ja vasen loima 3. Nyppy keskeltä sido 121. Nyppy oikee laita sido 6. Lyhyt vasen M 4. Lyhyt oikee K. 3. Nyppy vasen laita ja oikee K. Ja nyppy 4. Vasen nopee puto 7. Oikee eri yli pidä 5. Vasen hidas 6. Pikku nyppy ja pitkä oikee eri. Jatkuu. Oikee K 3. Pitkä vasen nopee lopussa yli 6. Pitkä vasen nopee lopussa yli 6. Nyppy täys 100. Nyppy keskeltä ja oikee loiva sillalle. Ja kaksosainen pitkä vasen. K yli 2, 5, nyppy vähän oikealle, 3 pitkä oikee nopee ja nyppy 7. Oikee eri yli 2 aukee. 100, nyppy täys 8, pitkä nyppy täys 140. Oikee helppo 7. Nyppy sido 6. Nyppy ja vasen täys 100. Vasen täys 120. Lyhyt oikee täys. Ja nyppy täys 170. Nyppy 2. Vasen M. Ja nyppy oikee loiva. 81, nyppy vasen laita 7, oikee helppo 181. Huomio, vasen, lyhyt vasen täys, yli 7, vasen oikein vasen hidas sikaani. Jatkuu. Lyhyt vasen helppo yli 9, vasen loima 100.
Vasen täys yli 6. Hypyltä lyhyt oikee K ja nyppy 7. Pitkän nyppy keskeltä ja lyhyt oikee loiva 201. Joo. Huomio vasen loiva yli 26, vasen hidas 201. Lyhyt vasen täys yli 170. Nyppy 4. Oikee K jatkuu oikee K yli 81. Vasen helppo yli 6. Nyppy 7. Nyppy 2. Vasen nopee 51. Nyppy 6 hae. Nyppy vasen laita 7. Oikee hidas 5. Nyppy vasen laita 3. Oikee täys 8. Huomio. Nyppy ja pitkä vasen hidas pyöree. Ja oikee loiva 100. Hae lyhyt vasen eri sisästä yli 5. Pitkä oikee eri 6. Lyhyt oikee eri 5. Oikee eri yli 6. Nyppy 3 vasen hidas. Ja nyppy täys 8. Nyppy ja oikee helppo 5. Oikee loiva yli 201. Nyppy oikee loiva pidä 2. Vasen eri tarkka yli 251. Ladolta vasenan yli 140. Nypyltä lyhyt oikee K yli 120. Pitkä vasen loiva yli 2. Lopussa vasen laita sido 3. Oikee K jatkuu oikee loiva yli 6. Nyppy vasen eri yli 2. Sido 100. Nyppy oikee helppo 7. Nyppy keskeltä sido paljon 151. Pitkä oikee M 5. Pitkä vasen eri yli 5. Vasen tiukka risteys älä 3. Oikee täys yli 130. Vasen helppo yli 7. Oikee täys yli 120. Nyppy täys 6. Nyppy oikee laita 7. Piru pitkä vasen helppo lopussa sisästä yli 5. Oikee eri yli tarkka 120. Vasen K 5. Oikee loiva yli 7. Pitkä nyppy täys 200. Oikee loiva 7. Huomio. Vasen jatkuu vasen. Oikee vasen hidas sikaani. 301. Oikee helppo yli 7. Vasen täys yli 8. Nypyltä vasen K 7. Nyppy oikee loiva hämää 120. Nyppy keskeltä täys 5. Nyppy täys 8. Nyppy vasen M 4. Vasen täys yli 7. Nyppy ja oikee K 8. Nyppy 3. Lyhyt vasen M yli 181. Piru pitkä nyppy 4. Vasen M 130. Nyppy oikee M 181.
pitkä oikee helppo yli 7. Nippy 6, pitkä vasen loima yli 5. Vasen helppo yli 180. Lyhyt oikee eri 130. Tarkka oikee K yli 5. Vasen helppo yli 7. Nippy oikee eri, jatkuu pitkä oikee eri yli 2-4. Huomio, nippy ja vasen K jatkuu vasen nopee. 3. Oikee M, 5. Oikee K yli tarkka hämä ja nippy vasen loima älä 130. Nippu oikee laita 6. Piru pitkä, vasen helppo yli, 130. Pitkä nippi täys, 120. Pitkä oikee eri, yli 3-7. Nippu keskeltä 2, oikee helppo hämää, 8. Vasen M yli terävän. Sido, 140. Lyhyt oikee eri ja nippy vasen laita hyppää, 130. Vasen loima yli, 5. Nippy alas, 6. Lyhyt vasen, 6. Vasen hidas, 221. Oikein helppo hämää, 151. Lyhyt oikee eri ja vasen helppo yli 4. Lyhyt oikee eri, 120. Nippy lyhyt vasen K, 6. Oikein helppo alas 4. Nippy ja vasen K yli 7. Pitkä oikee M, 6, ylös, nyt oikee laita 7, lyhyt vasen eri, 150. Oikee K ja vasen eri, 7. Nyt oikee laita ja huomio, vasen loiva, pidä 3, lyhyt, oikee, nopee, 7. Oikee täys 7. Nippy pitkä vasen nopee, 100. Lyhyt vasen 1, oikein tiukka risteys, 91. Vasen K ahdas ja oikein täys yli, 150. Oikein täys yli, 6. Lyhyt vasen 3, vasen K, 100. Lyhyt oikee eri 3, nippy sido paljon paali, 100. No niin, oli muuten, voin sanoa, että oli siitä reaktiotakosta kiinni. Oli. Huomasin, että oli paljon rallipaita. Oli.